skeena. Mä oon tosi hyvä skeettari. Tää tapahtuu. Päätä tullaan. Heippa. Aitsi. Jahas. Ja mitäs peliä tulee mä tämmöinen on? Hyvä. Minä olen tosi hyvä. Pese. Ja mitä ihmettä sinä nyt ruuraat? Minä menen. Minä olen rasva. Ja menen ryömään pankin. Minun. On tänne. Katsokaa. Minä olen maailman kuningas. Katsikaa vaikka. Jack isku peffa. Ja kuolin sitten. Jee. Hyvä, että aina.